mä oon tehnyt virheen. Ison virheen! Eli jos ette tiennyt, mä liityin uudelle SMP:lle ja mä aloitin sodan itseäni vastaan. Aija, juu! Ota... Mä oon Feline. Okei, haluatko olla mun teammate vai? Laitat sen. Mun pitää aika opetella hakkaa kiveä. Hei Nomox, sä voit hakkaa mulle kiveä, Mutta mä tää on mun ensimmäinen murha. Häh? Nomoxi, älä murha toisia, mä kuulin. Et kuulu mitään. Nomox, heitä mulle noi jutut takas. Mennään turismurhaan noin. Joo. Mitä te puhutte? Ei mitään. Nuokse! Mä oon paljon rannaa kuitenkin, hei. Otski, sovi. Euro, tänne! Jou! Yes! Jou! Bro, miksi mä oon uudestaan, mä en osaa puhua, bro. Eli kuten mun aikaisemmassa XDSMP-videossa, niin mä jaan tän videon chaptereihin, eli joo. Ei, niin se on vedessä. Miten tää on tehty? Mitä täällä on? Täällä on joku arkku, mutta täällä on taas näitä zombeja. Mä yritän tuhota tän jutun. Mitä se tekee? Ala se voi... Onneksi ei tehnyt mitään pahaa. Se vaan nyt tapahtuu. Ei mä kuolen! Okei, eli siis oli jo mennyt hetken aikaa ja oltiin saatu laitettua rautaa uuniin. Ja sitten mä päätin kertoa Turhikselle mun pläänin. Mun Lombox, pitäisikö meidän olla niinku kauempana ihmisistä? Koska ne voi olla ehkä vaarallisia ja en mä tiedä halutaanko me olla niitä luona. Kai sä tajuut, että jos me tapetaan ihmisiä, me saadaan kunniaa ja mainetta. Ja me saadaan rahaa, timantteja ja rautaa. Pelähtyin. Mä en kyllä oo niin varma tästä sun suunnitelmasta. Pitäis luota muhun. Jos me tapetaan euro, me pystytään turisällä lähe. Mut tää sun suunnitelma kuulostaa tosi huonolta. Me saatetaan epä... No okei, okay. Jos sä sanot niin. Joo. Ehkä. Sä tajut myöhemmin. Tajut myöhemmin. Sovitaan niin. Mun on tehdä kengät. Timanttia! Timanttia! Tuolla on sairasti rauta, tuu kattomaan! Nonni. Mä löysin timanttia. Ja sit me käytiin tappamusporukkaa. Moro Turhis ja Nopoksi. Moi. Moi Jappen. Moro. Mikä toi oli sun kädessä? Kenen tiimi sä kuulut? Mä oon jossakin Stepen kanssa. Joo. Mikä oli toi sun äsken sun kädessä? Mitä? Mikä oli toi sun kädessä oleva asia äsken? Hei, mikä origin sä oot? Mä oon humaani. Okei. Okay. Tässä vaiheessa me tiedätte, että paluuta enää ollut ja meidän piti jatkaa. Joo! Tähän. Niillä on tavaraa. Me saadaan jotakin. Tää on eeppinen Sky Battle. Jos mä kuolen tällaisen... Ei! Tässä vaiheessa mä olin hävinnyt alkuen SMP:n ensimmäisen sodan. Ja jos haluat käydä katsomassa sodan muiden pelaajan perspektiivistä, niin käy katsomassa linkki alkujen SMP:n kanavalta. Slap walk, give me that stride, don't be taking all night. You be killing my time when you slap walk, give me that vibe. You be taking your time, you be looking so fly when you slap walk, give me that stride, don't be taking all night. You be killing my time when you slap walk, give me that vibe. You be taking your time, you be looking so fly.